Juu. Tämmöisissä maisemissa. Joo. Tää on tosiaan tämmönen uimaranta. Uimaranta täällä. Onkohan tää nyt Ryydyn pohjaa vai mitä tää nyt näin tuossa lukee? On tää, juu. Ryydyn pohjan uimaranta. Siinä on. Ryydyn pohjan uimaranta. Ryydyn katu 13B. Joo. Semmoinen uimaranta. Niin siinä on vain Tampereen kaupungin uimarantojen järjestysmääräyksestä sinne jotain veden jotain mittaustyö tuossa. Merkintöjen selitykset. Joo. Tämmönen tää on. Tää on kyllä aika hienolla paikalla. Ajattelin tänne tulla vaan ihan huvikseen vaan kuvailemaan ja kävelemään tänne samalla, kun ei oo tämmösiä videoita oikein tullut multa, että kyllähän se tekee ihan hyvää välillä tulla kävelemään tämmöselle rannalle tällä vähän niinku. Mä muistaakseni on kyllä täällä joskus kesällä käynyt uimassakin joskus jonain kesänä. No en tosi viime kesänä en oo kyllä käynyt, kun mä viime kesänä hirveästi jo suinutkaan, niin jonain kesänä mä oon täällä kyllä käynyt uimassa, mä muistan kun mä oon käynyt. Se oli silloin kun mun isosisko vielä asui meillä, niin niin silloin taisin käydä tässä uimassa. Joo. Tää on kyllä ihan. Tää nyt ei tosin ole kyllä mikään kauhean iso uimaranta, että. Iso uimaranta, että sikäli kyllä. Hienolla paikalla tää kyllä on ja tässä on ihan hienot maisematkin. Katsotaas vähän tarkemmin. Täällä on vähän nää tiet tämmöisessä kunnossa, kun nyt on talvi, niin. Tää täältä on Näsijärveä tääkin. Sehän ulottuu aika pitkälle toi Tampereen Näsijärvi nääs. Tuolla muuten on tommonen. Voi paska, mä mennään kaatua täällä. Niin tuolla on tommonen tosi. Mä tiedän, onko tuolla kuin huvila vai mikä tossa on. Katsotaan, sitä pystyis kuvaamaan. Siinä on muuten aika hyvässä kunnossa toi. Kattokais. Onko tuo pukukoppi? Tuski. Erittäin kehuttavassa kunnossa on kyllä vähän päässyt rapistumaan, siellä on tullut kaiken maailman grafitteja. Semmoisia ne hulikaanit on, tekee tommosia ihme grafitteja tohon, niin ei nosta kyllä mitään järkeä. Niitä on joka puolella Suomea tommosia. Uimarannoillakin valitettavasti. Täytyy katsoa, että mä astun, että onks toi koiran paskaa vai mitä toi? Ei oo. Tää on niin hemmetin vaikeeta kävellä täällä, kun täällä on niin paksuja kinoksia, että missä se on? Tuolla. Toi on tommonen aika hienon näköinen huvila, tai toi on kyllä jo huvila melkein toi. Mä en tiedä, se näyttäis, kun tässä on tää kameran kännykän zoomi vähän huono, mutta tota ei oikeastaan voi asunnokskaan enää sanoa, toi on oikeastaan jo huvila periaatteessa. Voi toi vähän siltä näyttää. Se on tommoset lasi-ikkunat ja onhan tuossa muutenkin näkyy tommosia hienoja asuntoja tuossa vastapäätä tuolla toisella puolella järveä. Aika hienoja asuntoja tuossa kyllä on. Hienoja asuntoja kyllä. Joillakin on varaa vaan asua tuommoisissa hulppeissa linnoissa. Mun mielestä ne on kyllä aika ökytaloja kyllä jo. En tiedä asuuko noissa joku julkis tuski. Joku rikas perhe varmaan. Jollakin valitettavasti vaan on sitä kahisevaa niin hirveästi, että on varaa sitten olla tuommoisissa ökytaloissa. Siis en mä mitenkään kateellinen on, mutta siis kyllä tommosessa kelpaa asua kyllä. Joo. Tämmönen. Joo. Ihan hieno paikkahan tää on. Kyllä. Eikä tässä sitten muuta. Tää oli vaan tämmönen. Mikäs teksti tossa on? Syrjitäänkö täällä mustia koiria vai mikä toi on? Mitä tuohon joku kirjoittanut jotain? Mikä Politdoc vai mitä tossa lukee? En tiedä. Joo. Kyllä. Ja tämmönen
Ryydynpohjan uimarantakatsaus, että näihin uimarantamaisiin tunnelmiin. Täältä tähän. Joo, täältä tähän.